No ja sitten mietitte nyt korjata sitä istuntaa samalla lailla kuin eilen, että tää on ihan vaan nyt tällaista kertausta. Ja aika iso saa olla sit se teidän neliö, että... No ja koetat pitää silti seri... Niin kuin siinä kaarteessa sen painon kuitenkin keskellä, että sä et niin kuin kallistu sinne vasemmalle. Ja sit ihan suoraan. Noin, nyt vielä, nyt oli parempi serri, mutta sä vähän kallistut sinne käännöksen suuntaan. Niin pidätte kuitenkin ne istuluut siellä satulassa, että vaan vähän painetta enemmän siihen sisäistuluun, mutta silleen, että te ette kaadu siihen kulmaan. Eli yritätte olla ihan pystyssä. Ja tässä ravissahan tää on helpompaa kuin laukassa. Noin, parempi. Nythän sä oot, Marika, sit siellä satulan vasemmalla puolella tällä hetkellä. Noin, nyt olit, Sari, suhteellisen suorana siinä. Hyvä. Noin, Titta, hyvä. Okei, vaihtakaa sit suuntaa. Aavistus, siinä oli vielä semmoista kallistusta, Seri. Ja ravaa, Sari, vähän energisemmin. Ja sit ulkoavut kääntää. Hyvä. Ja siinä istut ihan pystyssä. Vähän justin johtavalla ohjalla käännä. Noin. Okei. Ja varot sitä, että se polvi ei lähde nousee. Tää voi sit olla, että semmosia mä en näe tästä kameran läpi juuri mitään, niin mä en niinku... Mä vaan niinku kohdistan tän kameran aina johonkin ja katon teitä näin muuten, että sitten ihmettelee, että sieltä puuttuu vähän päitä ja muuta. Noin. Ja taas päästät vähän jalkaa rennommaksi. Hyvä. Okei. Ja sitten, Marika, yrität löytää taas ne jalustimet. Ja nythän ne vähän vaeltaa ne jalustimet siinä. Ja kääntyy. Hyvä. Ja varot vetämästä sit ohjasta taaksepäin, Titta, vaan yrität kääntää niin ulkoavuilla. Ja vähän voi niinku aavistuksen johtaa, mutta et se kääntävä apu on niinku pääasiassa se ulkopohje, ulkoreisi. Ja johtava sisäohja. Se ei ole vetävä sisäohja. No niin, parempi. No niin, Marikalla on nyt jalustimet jalassa. Hyvä. Sitten lähdetään vähän keskittyä siihen ylävartaloon myös.